Siis me kiivetään, koska meillä on töitä tänä vuonna. Rakun poppo. Meidän ei pitäisi olla täällä. Tekee paluun. Kuka tahtoo lentää? Mä, niin kuin supersankari. Hepe, niin kuin vampyyri. Oli ihminen. Ehkä se ei opi lentämään. Vaiti, kyllä oppii. Punan kamera alkaa lähestyä. Niin minäkin opin. Mä tahan jo lentää. Hyvä lepakko. Ja vaari kyllä auttaa, jos tarvitset apua. En voi katsoa. Silti älä. Ei lennä vieläkään. Odota. Juu, ei. Kohta lentää. On muuten korkea torni. Siksi se on hyvä. Auta jo sitä. Raku! Minäkin huusin kuin syötävä. Se on jo lähellä maata. Ei tullut pojasta lentäjää. Hotel Transylvania 2. Otetaan uusiksi. Tulossa elokuvateattereihin.